Ei meillä nyt oikein ollut tuota. Me olimme hirvijahdissa siellä Kiimaskairassa. Ne. Ja se aina vuorotelle patterit ja käytiin aina siellä. Ja meilläkin oli niinku kaksi hevosta siellä matkassa ja siellä teltta pantiin pystyyn ja sitten lähdettiin kahden miehen porukassa hiihtelemään sinne. Se oli semmoinen sovinto. Ja me Eidon kanssa olimme hirven saada, kun se mennä, että se hirvi on pannut makuulle tuolta. Se oli semmoista melko tiheää mettää. Niin me menimme ja lentokone meni siitä justiin yli, niin se lähti se hirvi laukkumaan. Ja Venäläinen. karku, eikö Suomalainen. suomalainen. Jaa. Älä huolikaan, niin me sitten siinä vähän niin kuin kirvailtiinkin sitä. Ja siinä lintu istui siinä, mettälintu, olikohan se sitten pyy vai mikä, niin me rupesimme sitä ampumaan. Ja se aina meni yli. Jaa. Ja se ei kun... Ja me sitten sotilaskiväärillä paukutti. Eikö kiväärillä? Niin me hoksimme, että heitetään hiite, että toiset luovat, että täällä on siellä kun partio, venäläisiä partio. Eipä tietenkin. Joo. Joo, ja siihen se, me sitten, ja joku vyörykkä tuolta Kemistä, niin. se ampui kaikki hirveet, 5 hirviä saimme sillä reissä. Yhden yön oli. No sä olit sitten monessa paikkaa sitä sotahommaa tekemään. Oi, sanopa minkälaisia paikkoja oli, niin kuin, missä sä olit. No en minä muistat vielä. Näin äkkiä. Oliko se siellä Karjalassa, kun te olit? Oli. Tuolla silloin olimme siellä Kannaksella Talvisodassa. Minä olin. Montako vuotta te olitte siinä sotahommassa? Minä olin 5 vuotta, mutta eihän nämä tuolla... Ihan alusta lähti. Alusta loppu. Niin. Joo. Talvisodassa olin ensiksi ja sitten kun se Summan rintama murtu, niin meidät lähtiin viemään siihen alokkaat. Joo. Joo. Ja sä täytät kuulemma nyt lokakuussa 100 vuotta. No niin, tein. Ei ihan äkkiä usko se. Eikö usko? Ei. Minä ihan 80. Jaa. Joo, ja pää ja muisti pelaa hienosti. No kyllä vain, mutta kädet ja jalat rupeaa loppumaan. No niinhän se on. Joo, näin on. Mutta vielä teet pitkää lenkkiä. No ei, tämmöisen lenkin kerkeamaan tässä. Ja... Ruoka maistuu hyvin kyllä ja ei vatsassa ole minkäänlaista semmoista outoa vikaa. Joo, mikä on tämän terveyden salaisuus ollut? No sitä minä en minä. Maa elämä täällä levärällä. No, en minä tiedä itsekään mikä se on. Joo. Minä olen tyttärelle sanonut, kun tuo minun asunto on semmoinen, kun se on semmoinen harjakatto. Niin, no tyttärelle sanonut, että kun siihen kerääpi sinne kattoon, että se pitäisi oikein sanota, että joka 2 viikon päästä imuroijia. Joo, puhistaa. Ja nytkin on, ja se olisi välttämättä, että eihän ne jouvanut tyttäret imuroimaan, eikä se tuo Nikohan se on tuolla imuroimatta, kun se joutui sotaväkeen. Joo, niin, joo. Se on niin sulla on pojanpoika se on armeijassa nyt. Joo. Niin, onko sinä antanut sille neuvoja, että miten sillä pärjää? No en minä ole osannut, niin, mutta olen aina jutellut niistä, miten mulla on mennyt. Eihän sitä voi verrata sitä sota-aikaa nykyarmeijaa, ei yhtään. Niinpä, tietenkin. Joo, tässä on Levärannan kylä ja Röllikin se lähti. Eikö syö hein? Joo, mutta ei muuta kuin etukäteen onnittelut sulle. Kiitos. Tulevista syntymäpäivistä. Joo, olihan se Erkki sinun setä. Eero oli minun isä. Erkki oli minun isä. Erkki. Erkki, niin kolmanneksi nuorin niistä veljeksistä. No mutta eikö se ollut tuossa... Oli, Oilin kanssa naimisessa. Eikö se ollut Heikin veli? Ei, no veli. Ei, no veli. No sitä joo. Minäkin. Joo. Täällähän se otti vaimon tuosta niin, otti Oilista. Joo. Ja Oili elää vieläkin tuolla Kemissä. Jaa, se on vielä olemassa. Kyllä. Se on jo yli 80 paljon. 86. Jaa.